Niin. Jatketaanpas taas Far Cry 2:n parissa ja se olisi osa kolmonen nyt sitten koko näyttöön. Ja missäs me oltiin menossa? En muista taas yhteen. Justa minä en pelaa. Eikö niin vittu sen myyjä ei ollut vieläkin tullut paikalle. Eli pitää tässä välissä vissiin tehdä jotain muuta tehtyä, että sopii sen pitu aseen myyjän tonne paikalle. Mitä asioita mulla on? Tuo vasta uutta. Onks mulla vielä tämä? On. Pitäisiköhän vaihtaa taktiikka ja ottaa pitu sinko. Snipun tilalle ottaa tuo. Jotta snipuista tykkään. Se flare-pistoli. Nyt tietysti koneet tuli ja se olisi ihan... Eikö vittu onhan se... Mitähän se flare-pistoli kuitenkin... Jaha, tähän tällaiset ei kokeilemme. Flare-pistoli ja valmennettu MP5 5. 3 vai 4 sitten. Ei, kolme. Niin, jos palaa sitä kävisi tehtävä hakemassa. Tää ei joku ihan kunnon tehtävä väliin. Se tulisi vaikka se aseen myöhemmin ja sitten paikalle. Sitten kun ne monta ajoita meni niin vähillä unilla, että älä oikein mitään, mutta katsotaan mitä tästä tullaan. Ei varmaan hirveän pitkä jakso tulee luultavasti, mutta kuitenkin ihan asiallista se tie. Tänään varmaan ensin pitäisi ampua meikälle tänne. Elikkä UFLL ois tehtävä tuolla. What do you want? Yeah? Missä tuossa? Not enough. No weapons. Come on, arms up. Joo joo, otan asse. Mitenköhän tiellä oli sotas ukolla sitten, kun tämä bugii ja vedetty. You know what the people are saying? They say all of you are going to leave the country. Just a bunch of lies. Don't believe everything you hear. Train us to do a job, eh? We're gonna do it. The man brought us. You're good at your job. Better than the other men I've hired. The UFL is getting very strong thanks to you. That's good. What Dr. Kagumba is trying to tell you is that we've got the job and we're looking for a freelancer to take it. Someone like you, China. The APR is providing security for some European agribusiness. You know the type. Blokes in three-piece suits eager to try some funny business with the local ecosystem and no complaints. So APR soldiers guard the farms and in exchange the company gives them all the rabbit food they can eat. We would like you to put a stop to the stretch. The company farm is in the foothills east of town. There's a shed in there, between two greenhouses. It houses the irrigation pumps. You figure out a way to destroy them. Then the scientists would understand that the APR cannot offer protection to anybody. If you can do their job, that is. You get the gist, eh? Go to the greenhouse complex, find the sheep with all the pipes, take it out. Payment in stones, same as always. You're on your own here, China. Don't expect any friendly faces out there, even from us. No joo. Mikä oli siis tehtävä nimi? Destroy the red bombs in the greenhouse. Greenhouse. Vihreä talossa, eikö siis vihreä talo? Asennossa syöanko sinäkin siihen puhelimeen? Hey, it's Paul. Paul Perrins. I think we should talk. Half kilometer south of town, on the river. Jaa, pitäisikö sitä olla hyviä siellä puhumassa?
missään enää mahdollisesti ole. Näin kuten uijassa sillä se on, juossa se kyllä läpi. Tää on mulle potski. Helde. Ui. Meni unohi sitä kohtaista. Siellähän se. Kyllä on vahvia. Hey, over here. I had an idea. You could be an investor in my company, ground floor. Anyway, you know the... You could be an investor in my company, ground floor. Anyway, you know the chemical dump over by the rail spur? There's a canister there, covered in hazard labels. It's military defoliant. Think you could get it for me? Cool. Bring it over to the airstrip before you go to hit the greenhouses. While you're busy destroying the company's irrigation system, I'll go up in a plane and drop defoliant. The defoliant is at the chemical dump. Sitten 2 minuuttia. No. Kumme uudestaan. Elikkä tähän on tehtäviä päiväsaikkaan. Tai ei yöaikaan, kun ei niin mitään. Thank you.
kept on here. Oh, this. No, I don't know what to get you down to my plan. I think it was a test of the other floor. Kuta railroadin, onks se tänne jonnekin. Tuon railroadin kautta ne vois päästä helpomman. Mitä paljon täällä on porukka? Kyllä ne täri saisi olla, että tietysti se vittu kuoli se vaan äikä se kuoli. Siitä on kanisteri kärsi hiiri. Mitä tää jää? Nyt se on kanisteri. Kahdeksan panosta ja minä tuhosin kaikki panosvaraat. Siellä on... Ui... On sitten kumpikka kuollut. Toinen. Siellä oli se... No... Paljon. Mites sen joku? Hyvä. Strykti on siellä vituussa asti. Montako on tehtävä siellä, ei pitänytkin olla tekemässä. Mä olisin nyt ne kirjoittin pitkään, mutta on. Jännä vaan, että nämä kaikki tehtävät sijoittuu. Mennään hakemaan uuden tehtävän, mutta toiselle tyypille pitää tehdä samassa paikassa tehtävä. Toiselle tyypille samassa paikassa tehtävä. Piti sammuttaa sinne välillä ilmisen aalto.
Siitä piti hajoutua. Ja tuo romua. Ja momentti alkoi mutta yhtä ruuvia taas mennä. Me haluu semmosen auton, mikä on noin helppo korjata. Siellä on taas sama vitun porukka, jos mä ajattelin ne minin. Everybody in his path just to get small canister for his friend Paul. So, can I have it? Okay, now we're ready to go. You at greenhouse, me in plane. They won't know what hit them. Aha, they can go out of me. Jaa, et siel lähe Ventsi Kalniemeen autolle. Missä on vasta tuo? Voi luoja näitä ajomatkoja. Tässä on juttava jossain. Sitten minä olen ottanut päässä kyllä kun ajia suoritettiin. Vaikka ikä pitkin. Ehkä. Leijona hävitä mökin puhut. Mitä vittua, sitkeä jätkä. Mikä vittu tuo on? Mä oon just se puppalo. Puppalo. Sinä nyt helvetä. Syyhyyhy. Hululululu. Anteeksi. Tuo oli vahinko. Itse olit ajoradallani. Vittu kun minä en jaksa näitä vitun outposteja. Sinä vähän lähdetkin tänne. Pistän läpi. Toiselle. Toiselle outpost. Tullohan se sieltä. Ai paska. Ei vittu. Nyt on paha tila. Nyt on vittumainen tilanne. Ei,
Vittu, siinä on armori auto. Ota. Lavinna sataasta aijia tämmöstä tietysti. Kahtakka nyt oikeesti tää kuvaa. Aijako tää vittu 90 sataasta? Ajaako tää 90? Ei. Ehkä 50-60. Ihan hassu, pitäis video asettaa kaukassa. Aha! Jäin niinku periaatteessa oma autoni alle. No, ei vaan mitään. No on dessu on. Ja aina pitää katsoa tämä sama juttu. Jos sulla on kyllä ilmassa yksinne. No niin. No, anna mulle annettu sun samaa pistolia. Tuolla on ihan tarkkaan. Hyvä niin ahdistakaa, jos nukuu. Riia nyt kalaakka. Mikä on tässä bossi? Tämän takia se snipuu osin kyllä. Onko täällä mitään? Se on tuo Tartarista, mistä kotois. Kokeile sitä. The UFLL has a great leader in Abi Bantue. This is the brave man who worked with the mining union to secure the right... Sniperihän se on valinnut se. Että apuja antaa suohdeet. Varmaan sen tarvitsee, että kyllä se on kummin. Ei. Mä näin saa saada enemmän näitä uutta ja näihin tähtäimiä, joka on 69. Tää pittu on Tartarilla, en muista tää nyt yhtään mielellä edellisestä kallamassa. Missä? Jääd. Tämä on hieno kamo varit. Mitä en tossa haa? Kuitenkin, tai siis mikäs vittu se nyt on. Tuo, eikä sitten mitä se tulla rekisteri sinne. Sitten
isn't. Vaan niin kuin tuo tuu on tilaa. No katsotaan se sitten sen. Neljä panosta, siis viisi panosta mukaan. Missä se, että selkeä tää kokeilu? Nyt jos se ei ole niin tarkka, no hajaat ainakaan. Että... Se on paljon päällystä tästä läpi. Täällä on vettä. Ja me on nyt jumissa jossa. Ei hyvä ilman tuommoinen maasturi ja... Pientä pessua ja... Jääsi, jääsi. Tästä ei. Näistä mennään. Parempi olla hyvääkin tarvittu viisi panosta. Occidental Growers Company. OGC. OG. Kipittää tuolla seassa, niin jos me tuon varrikohtikot nemmi. Siihen mennä on kusia. Mistä? Hienoa. Sehän on panoista tällaista. Sitten täällä. Tässä olisi mikä kahvia lisää. Kylmää kahvia.
Kaikki menee kahtomaan samalla linja. Vasta ei. Mitä? No, vittu mä oon mistannut. Kyllä mä työammusta läpi, mutta itellä ei kyllä mene läpi. No, terve. Hyvä. Mä oon loppu kohta. Missä mökissäkään on timaatte. Mä oon kerrasta. Panoksiossa, mitä näet. Destroy the red booms. Mm-hmm.
teams on the list. No, I don't think I've ever seen. Varmaan on terveellistä olla täällä pihaan. Voitko lähteä viikkoa? No niinpä tietysti. Missä? Tuolla. En kauhean. Vittu kun näistä ei näe saatana, että mistä ne lampu. Miten lähtee noin paljon hellistä nyt yhtä äkkiä? Yhdellä vitun laukkaukset. Minne kun ne yrittää ampua jostain vaan? Ampuuko ne vittu toisiinsa kun täällä? Jalla on yksi syyringe. Mä kun niin vittu ampuuko ne sitä vittu tyyppi, no niinpä tietysti. Tulee sinne ammuin yhden ukon ja asia on ok. Ei mitään hätää. Oi vittu. Tuo on typerä tehtävä. Tipun lentokoneella, tulee auttamaan, on pinned down. Kaksi ukkoa, toisen ammuin ja toi tää ampui toisen. Vittu, mission complete. Lala, osaikkaa. Osaikkaa tulla siellä käydä tarvikkeet uusimassa ja... Vittu, pakko olisi kyllä saada se saatanan... Nyt se olisi enemmän panoksia mukaan. Se, mitä aseessakin, kun se olisi parannut. Maa vettä. Hyvinhän tuo meni yli. Että tosissas, menit yli siitä ja sitten hyyvyit. Tähän hyyty. Voi hyvää luoja. Ja nämä puut, tuommoinen puu ja tämmöinen iso maasto. Kumpi voittaa? Tuo nyt on paikalla asennuja itse. No ei. Elikkä... Assault Blackpinki tässä ja Marksman Spandarieri saisi snipereihin ja noihin konepistoliloihin enemmän kutiin. Ja syreitten upgradeja saisi tulla tuo larkekitti ja
Gunnarbacki ja Pyro, no Gunnarbacki otti sitten sen, kun saa sen vittu kriittisen panoksen. Tutorvio on ihan tutorvio. Niin, no tuo sama selitys tuolla reliissä pyörä. En otan, minä otan tämän, riittää panokset. Ja tuosta on mitta hyvyttä, elikkä hyvittään Uchi. Rakuunovi, sama setti kuin viimeksi. Sillä pärjäsi hyvästi. Ja siinä on vähän jakaista. Tuolla tuli vähän pitipestä. Joo. Kyllä. Mikähän meillä tässä on tämän kerran jakso. Seuraavaan.